Terve, mä oon Sean Huff, koripalloilija, Susiengin kapteeni. Haluan lähettää terveiset kaikille märskyläisille urheilijoille. Itsekin olen märskyn käyneen ja haluaisin antaa vinkkejä nuorille urheilijoille, että nauttikaa tästä ajasta märskystä, treenatkaa lujaa, mutta pitäkää hauskaa. Ja tää on aivan mahtava paikka yhdistää opiskelu ja urheilu. Ja kyllä itsekin vielä muistan, kun olin siellä, ja on pelkästään hyviä muistoja tästä ajasta. Nauttikaa siitä, mitä te teette. Et se tekee niistä aikaisista aamuista helpompia, se tekee niistä rankoista treeneistä helpompia ja se auttaa teitä tekemään sen viimeisen sarjan, mikä on ehkä kovin, mutta mikä auttaa teitä eniten kehittyä. Että jos te jaksatte nauttia siitä ja teillä on intohimoa sitä kohtaa, mitä te teette, niin silloin nämä rankat treenit on paljon helpompia ja silloin on paljon helpompi tehdä sitä ja sitä kautta pääsee ihan varmasti huipulle myös helpommin. Se on hyvä neuvo meille kaikille, myös valmentajille. Jos ei ole kysymyksiä, että mulla on viimeinen pyyntö ja se on se perinteinen, mikä Seanille aika usein tehdään fanitapahtumissa ja se on se, että lähteekö tänä aamuna Susi puutaan? Mä en tiedä, jossain vaiheessa pitäisi varmaan luovuttaa nuorille pelaajille tää ulvominen, kun mä oon kuitenkin ihan nuoresta asti ulvonut. Mä voin sekunnin, jos sä kutsut mut tänne ja mulla on ilo tulla tänne, niin mä voin vielä kerran ulvoa Mäkelänin teille kanssa. Loistavaa, hei. No niin, anna mennä. Siihen ei tarvitse